Now we have everything. Alles good. Homman nimi on se, että pikainen iskuryhmä Jyväskylästä lähti heittämään Puulan pari kisaa ja ollaan nyt täällä Puulan radalla. Meillä on lähtö parinkymmentä minuutin päästä ja mitään pelikirjaa ei ole, mutta katsotaan mitä kierroksesta tulee. Ja. Tavoitteena pelkästään voitto. Niin, no sit mehän tullaan harjaamaan tää avoin luokka täysin, kun me just päästiin se tonni 800 yli niin Easy money. Tää lähtee puttailemaan ja lämmittelemään. Periaatteessa kärrin kokonaan. Mulla on niin kevyt reppu, että ehkä mä menen repputaktiikalla. Mulla kun kerrankin on mahdollisuus käyttää tätä, niin todellakin aion käyttää. Hitto, tämähän lämmittää oikein tää aurinko täällä. No kun se vähän epäilytti, että mitä tänne oikeasti pukee. Pukee päälle. Että. Juu, katos vaan. Meillähän on ykkösen tiipaikka heti vähän muuttunut. Kato! Hetkonen, mitä? Katoin kartasta, että sitä on tuotu enempi oikealle. Mutta onhan sitä oikeasti tuotu enempi oikealle. On. Tämähän on paljon haastavampi. Saa heittää oikeasti kunnon antsapommia. Nyt että pääsee sviittiin, niin joutuu ihan tekemään asioita. Kyllä. Onko teillä 10 vailla lähtö? Noniin. Haittaako teitä, jos me kuvataan? Se olisi semmonen hyvä taktiikka, että raivataan vaan aina tuohon nostolle, niin ei tarvitse puttailla. Joo, oliko tää putti meidän vahvuus? Joo, ei oo tänään. Ei ehkä oo puttipäivä. Katsotaan. Vähän on kyllä, tuntuu vaan semmoilta haparoivalta. Hieman ehkä. Nyt tässä ei varmaan ollut sitä lämpöverkkoa. Nyt ei taida olla. Joo, eipä se mitään. Joskus oli. Joo. Ehkä se riittää puttailua. Juu. Se on vaan uskoo itseensä tarpeeksi. Kaikki menee. Niin jo. Kaikki on itseluottamuksesta kiinni. No chipping. Kyllä jos jokin on ihanaa, niin se on näillä kärryillä työntely. Ykkösväylä. Eli lähtee kaartamaan oikealle pikkuhiljaa ja kääntyy tulla lopussa oikealle. Mando löytyy tuolta. Ja jos ei mene, niin dropparille. On munkin vaihtava tuo mikki tohon lippikseen. Häh? On niin löysä takki. On se pakko laittaa. Vaikka se näyttää tyhmältä. Minkälainen kantama näissä on näissä? Mikäs? Onks hyvä kantama näissä? Mä en itse asiassa tiedä mikä on maksimi. Kohta se näkee. Ai perse, mullahan on vesipullo vielä autossa. Pitääkö nouta? Oh shit. Liian se mulla siinä bagissa. Mä oon vaan sokea. Turhaan juoksit. Alkulämmöt. No niin, hyvä. Kyllä. Kumpiko leiskattaa eka? Haluatko sä leiskattaa? Vai mä laittaa? Joo, tää on meidän taktiikka. Sä leiskautat ja mä teen sen mitä mä pystyn. Tää testaa mihinkä forella päällä. Go Sampsa. Alivakaampaa tarttis. No, mitä? On siellä. No joo, varmaan samoille. Ihan käänteli. Ei kun mä jäin tänne näin. Joo. Mä olin täällä ihan kaukana. Seni essen se. Kattokaa näitä puitteita. Siellä on aurinko jossain. Onko mukavempaa kuin Eikö löyvy vai? GoProdalla heitellä muovia ilmaa. Tästä ei kyllä ole korille reittiä. Voisin lähteä rystyllä itse. Sä lähdet varmaan foreella. Joo, mä taidan fore tuohon tuupata. Joo. Let's go. Yes. Älä osu. No se oli just sitä mitä haet. Yes. Se jäi vajaaksi. Dessussa mulla oli aikoinaan ylidessu ja alidessu. Nyt on enää ylidessu ja alidessu on tuolla yhdessä lammessa. Sitä ei koskaan saa. Ei oo tuuttakaan. Joo. On kieltämättä tää parigolfin konsepti on tässä vähän erilainen kuin tää niinku. Tää on tämmöstä rennon letkeetä. Niin ainakin tällä kelillä vielä. On. Kyllä ei tästä puutu kuin kaljakäästä. Niin, just mietin. Sä oot tuolla. Ei, miten näin huonosti? Ei.
Oli semmonen huispasu. Vaihtuiko meidän laji huispaukseen? Kyllä. Mä että suora heitto, 60 metriä, parkour. Joo. Onko vapaaehtoisia vai otetaanko? Suoraat sonelmaat. No. Vitsit. Ei jaksa. Voi. Samanmoinen. Samanmoinen, kyllä. 120 metriä. Kato meikällä. Heittää ekana tällä kertaa. Joo. Oho, Vähän nostattele. Tippuuko just bunkkeri? bunkkerissa. Ei kun ylihän se meni. Kato. On sillä kättä. No, ensimmäinen heitto ikinä tällä FD1. Sokaa mun puhelin tuolla. Soipas. Kukaan häiritsee. Voitte antaa rankkuu vapaasti kyllä. Jep. Iskä soittaa varmaan kysyä, että mitä täytteitä ostetaan tortille. Ei ihan noin paljon hyssejä tarvii laittaa tolle kiekolle. Jep. Joo. Timo laittoi niin hyvää, että pystyi seiftaamaan. Ihme hissiefekti tuli tossa, joku ihme tuulenpuuska kyllä oli. Vähän pyörii. Mäpäs soita iskälle. No niin, tulee Kuuluu puhelunauha. suoraan. Kaikki kuuluu mikki, kun on tuo kaivinilla. Mikkiä vasta. No niin. Hello dad. Moi, soin. Joo, minä semmoista läksin tässä, että mulla oli äsken ajo ja Tää nämä niin paljon puitteet. kyvyssä. Kuuluu Samson mikrofoni aktiivisena koko ajan. Mitäs muistatteko kaikki eväät? Niin, jep. Ja jeppis avaus Enigmalla. Ei. Ei se yrityksenä ollut huono. Vitsit kun meni oikealta ohi. Come on, just riittävä. Oi niinku. 80 metriä. Vesistön ylitys. Tuolla on kori. Oi voi. No se on On ringin hyvä. reunamilla. Oh no! Tule! Helposti. Jänkkäsi. Täältä näyttää sydänkohta. Missäs? Niin, siinä on. Siellä. Nuoriso on siellä. Pappa-osasto. Adult Power. Se ei auta kun pistää. Juu. Pistää sisään. Birdie pudding. Ei mitään pappagolfia enää vaan. Nyt painetaan. Come on! Naulaa. Nyt on Kiitos, par 300 metriä. Kori on. Tää ei kyllä näytä yhtään 100 metriltä. Kori on aika pienen näköinen kuitenkin. Se on mukavan näköinen. Tulis vaan takas. Tulihan se. Ei riitä. Aika kovaa saa näköjään heittää. Saa. Mikäs dessu me otetaan tänne? Semmonen dessu, mikä lentää pisimmälle. Tuo reitti tuosta vaikka. Joo. Ei olekaan dessu. Ai bright. Bright heittäjät on kuulemma ihan ihme tyyppejä. Se oli ehkä ihan hyvä. Tää on varmaan yksi semmonen parkanalainen, Niin. niinku helppo par 3. Varma birdie. Joo. Joka kerta. Kyllä on. Joo. Kyllä on kaunista. Oh. Kerta kaikkiaan. Kyllä täällä kelpaa. Kyllä.
Ja sekin kun vaan pääsee pari kertaa vuodessa tämän kokemaan. Niin. Siis ei riittänyt, vaikka kuinka voimani tunnossa koiti kiskoon. Ei vaan riittänyt. Onhan nää aika hyvät sit kuitenkin. Jep. Onpa vaikea peli. Oliks vaikea peli, Samsa? Tälleen vois pelata kisaa tai PDG-kisassa. Tässä alkaa tulee lämmin. Joo. Mut se oli just tää, että ei niinku tiennyt, että miten oikein pukeutus tänne. Niin sit vaan niinku ajattelin, että okei, joku tekninen paita. Jep. Siirtää kosteutta ja sitten vielä niinku tuulitakki. Niin Kyllä. hirveä hiki. Parnille 215 metriä, aika suoraan saa painaa. Ja Voi runata kun kori näkyy. joo, kyllä. Siis rehellistä holarihakkua. Kättä riittää. Myötätuultakin näyttää olevan, niin kyllä Jep. riittää korille. On kyllä pitkällä. Oi herranjestas. Katot. Ei se ihan noin alivakaa ole kuitenkaan, mutta se muuten haastaa ton vasemman autin nyt. Onko sisään? On sisään. Taisi se jää peliin kuitenkin. Joo. Ei. Rolleria lähti hakemaan. No en kyllä lähtenyt, mutta Nyt kun hyppäät siihen kärrin kyytiin ja rullaat sillä alas, niin mä otan video. ai vitsit, vähän houkuttelis. Vähän. Joku on vetänyt sillä kartilla kuitenkin tästä ihan kunnon jäljeet. Oh. Me pitää kyllä ehkä sitä pöröjunaa jatkaa tässä, jos me meinataan niinku oikeesti vetää Joo. kärki tulos. Kyllä. Ja nyt tosiaan kun ollaan avoimessa sarjassa vielä. Niin, Paljon sun ratingi on metriksessä? niin totta. Mikä tähän vaikutti? Joo, siis metriksi mulla taitaa olla 857. Niin, mulla oli joku 960, niin se meni just yli 1800. Mutta ei se mitään, me taistellaan. Mäpäs testaa ihan zoneella. Tästä kun on niin kovaa myötänä. Joo. Sitten se menee mukin. Liu. No, se oli sitä semmonen niin kuin mä ajattelinkin, että Kyllä. juu. Stop! Stop! Perfect. Hei! Dang dang dang. Olipa siistiä. Tuo reaktio tuosta korin jalasta. Ai vitsit, olipa oikea kiekkovalinta ja Sä oot ihan niinku kalibroituna täällä. Joho. Ja se on se Matrix ratingi, se on vaan. Se ei kerro mitään. Ei niin. Ei kato mitään painetta, se kun louskuttaa menemään Kyllä. täällä vaan. Kyllä. Yes. Easy money, young money. Puntsi hukkas pirun hyvä Envyn tonne toissa vuonna. Ai kuka? Puntosen Paul. Kävi uimassakin, mutta ei löytänyt. Oi hitto. Kun luulisin, että ei tämäkään mikään niinku iso lärpäke on, niin Jep. sinne vaan hukkuu. Tää me haravoitiin ja ei löytynyt. Me pojat jatketaan vaan pöröjunalla. Ai että. Oh. Kyllä kuule. Elikkä meiltä löytyy, saisiko väylä, par 3, 90 metriä. Suoraa hazardia ympärillä. Se melkein pitäisi butsilla. Voiko avata millään muulla? Niin. Ei välttämättä voi avata kuin muulla kuin butsilla. Jaa. Aha. Tähän ei liitänytkään. Mä tajan kuitenkin tästä ottaa hyssäreitin tosta. Joo. FD3. Koita. Kyllä pääs kumpareen Joo. toiselle puolelle. No niin, sit se on varmaan pelissä. On. Muistakaa, että siitä ei saa mennä, kun se on golfigreeni. On muuten lyhyeksi leikattu greeni täällä. Oh. Nurmi on niinku 2 millin mittaista suunnilleen. Jep. Butsi jäi kyllä valitettava. Jäi. Mäpäs menen tutkittua
Joo, no minä vielä nostan, jos... Jep. Joo, TD tossa Samps. se on korin vieressä. Ahahaha. No siis haloo. Minulla on varmaan lyhyempiäkin. Ja siitä ei tarvitse putata hazardia kohti. Samsan toi Fore Hysse linja osoittautui parhaaksi. Sieltä. Bird. Bird. Ei se loppu. Ei. Tämähän näyttää aika hyvältä nyt. Ja juna kulkee vain. Kulkee. Onko meillä tässä muutoksia? Tämä väylä ei tunnu 110 metriseltä minun mielestä. En minäkään päässyt korille ikinä, vaikka käymään 110 metriä forella melkein hyssessäkin heitän. Lasiväylä, par 3. Koko matkan kartaa oikealle. Tuolla se näkyy. Tästä. Tuolla noin. Koko tämän matkan kartaa oikealle. Joo. No, kohta sen näkyy. Mitä hajua, missä se kiekko? No mikä tää nyt on, kun tää lähtee näin? Ei kyllä. Se jäi sinne puoliväliin. 40 metriä. Joo. Vähän vajaa. Vähän vajaa 40. Missäs me ollaan? Tää olikin näin. Me ollaan tuossa korin tasalla. Ei vitsi. Onpa vaikea peli. Onpa Ei vaikea näköi. peli. Kori on. Sampsa piste. Niin jo. Kori on ollut ainakin 10 pitemmällä viime vuonna tuolla. Oho! Oho. Jätettiin matalaksi. No. Voi vitsit. Olipas hölmö. Hölmö juttu. Siinä lahjoitettiin kyllä. Häh? Siinä lahjoitettiin kyllä nyt yksi. Kyllä. Kyllä tuosta paikalta olisi Joo, pitänyt taitaa olla. par 310 metriä. Tuolla aukko. Tämä aukko. Eikö se on tuolla? Ei. Se on jossain, ehkä ihan rinkiin asti jaksanut. Johonkin se osuu. Vähän asu lopussa, mutta ihan hyvä oli. Siis hetkonen. Havaisit sä ton keltas? Joo, mä luulen, että se oli vajaa. Ei sit mä otan ton mukaan. Kyllä se just sen verran. On se. Ja juna kulkee vain. Taas kuule lähdettiin junaan kyytiin. Taas lähdettiin. Yksi lyhyt pysähys otettiin tässä edellisellä Kyllä, väylällä. kyllä. Lyhyt pysähys, mutta taas me mennään. Pitäisikö kisan nimi olla Easy Money Couples? Tai Doubles? Easy Money Couples. Couples. Se olisikin semmonen erilainen kisa se. Espanjassa vahingossa laitettiin, musta olinko minä vai joku muu meidän diskutteriporukasta, joka kirjoitti kisainfot, mutta meillä oli couples competition, kun piti olla doubles. Alkoi tulee kysymyksiä, että voinko mä tulla tänne kaverin kanssa? Tämähän oli, tässä oli mun mielestä... Nyt on OB-keppiä. Joo, tässä. nyt on tiukat. Viime vuonna oli ihan vaan avointa. Että heitit vaan tyhmän hyssen tonne ja sitten jatkoit Niin, korille, niin ei ollut mitään semmoista targettia. nyt pitää vetää sitten aika suoraan. Tai siis niin kuin... Niin, Joo, nyt suorempana tonne puita kohti. Nyt siinä oli muuten etuysi pelattu. Joo. Etuysi meillä on varmaan jonkun, mitähän se olisi, ehkä 4 tai 5 pakkasella. Tai jotain. Eikö me olla pelattu kuin tunti 3 minuuttia? Se on kuule nopeita hommaa kuin adult power ja nuoriso. Oh. 10 väylä, par 4, 205 metriä. Tosi tiukat OB on tuolla nytten. Semmonen ihme tommonen niinku S-mallinen. Joo, tosta näkyy tuo linja. Vähän leveä on, mutta Jaha. taisi tulla ihan kivasti sieltä. On.
olisin lähtenyt tosta niinku puitten välistä Oho. kääntävästi. Onks paha? Se on jo, siis, jos ei käsi ihan riitä niin, ja haluaa pöröä, niin se on vähän pakko. Niin mennä tosta välistä. Niin. Joo. Voit sä testata? Mä voin testata. Ei kun käänti. Ei. Vielä se feidaa sieltä kuitenkin. Joo, mutta ei se. Sulla on paljon paremmassa paikassa. Tää on ihan komeen näköistä. Oh. Tää niinku katohan tätä OB-keppeä. Wow. No niin. Ai niin se päätyy autti. Joo. Oh no. Niin tälleen kun on avoimella OB-keppeä, niin se on ihan hyvä. Tää on ihan nätin näköinenkin tälleen kun on nää kepit tälleen. On. Ja nätit kepit, uudet kepit. Kyllä. Sitten kun kepitetään mettaratoja, niin no. No. Kyllä se pitää vaan uskoa, että ei se käsi on vielä ihan lähtenyt tälle vuodelle. Meillä on Sampsa mietintämyssy nyt päässä, että mitäs me tehdään tän kanssa. Mä mietin, että onko se isompi forehyssy tuosta vasemman puolelta vai suora. Tuo oikein on vielä niinku, tuohan niinku alttia. Et väylä menee tuossa Kyllä. tällä puolella. Jep. Mutta täältäkin puolelta mä saan heittää aika iso forehyssy. Että Jos sä heität foreen, niin jos mä koitan katsoa suoraan vähän ylikääntä Enigmalla. niin. Se Mä on- just mietin sitä, tai foreantsahan tähän taipus kanssa, jos Niin. vaan on luotto, että se palauttaa. Vesidessun käyttö. Vesidessu. Ensimmäinen heitto ikinä tälläkin. Oon mä nimen kirjoittanut pohjaan. Noniin. Niin taka-autti on kuitenkin matkaa tonne, että joo. Nyt mennään niinku väylän muotoa pitkin. Mm-hmm. Se oli aika hyvä. Se on tosi hyvä. Joo, mä koitan tästä, että se vähän, jos et se niinku palauttaisi. Elikkä tosta noin ja tosta. Joo, ja sieltä comeback. Meidän muki. Hieno. Jäikö? Kai jäi sisään. Ai se jäi. Alright. Ei voi noin hyvän heiton jälkeen rollata. Tähän väylään tuli kyllä mielenkiintoa aika paljon lisää. Kyllä. Joo, siis viimeksi oli helppo hyssy tohon noin ja siitä toinen samanmoinen. Jep. Ja joo, tää synergia toimii kyllä ihan hyvin, täytyy myöntää, että kyllä tässä on molempien vahvuuksilla, toki enimmäkseen Sampsan vahvuuksilla, mutta niin kuin on mullakin hetkeni. Molemmilla kulkee ihan hyvin. Joo, kiekkovalinnat on ollut pääasiassa hyviä ja eikä. Badong. Ei yli. Oh, Aisa se pörö nyt pitänyt ottaa. oishan se pitänyt, mutta ei maistunut. Siinä annettiin tasoitusta. Ai. Ei voi mitään. 2 lahjoitusta tehty. Kyllä. Ei kyllä. Rainmaker and Enigmas. Thank you. Ai niin. Vielä 11 parkoilla, 130 metriä. Eipä tälle ollutkaan tehty mitään. Ei mitään mä teen. Se oli safetyn puoleen. Se oli aika safety. Se on tuolla hito. 4. Vitosen tiille. Oi voi. Oho, ois se voinut koria kohtikin heittää. Nyt jäi vähän pöröä tekemistä. Oho, no joo. Heitettiin aika safetyt Mm. veden yli. Joo, aika tajunnut, että tää vastane on näin kovaa tossa. Ois pitänyt ottaa matalempaa. No, on se siinä. Lähti ihan liian. Jep. Savior. Mä ajattelin, että mitä kauemmin mä ootan tossa, sitä enemmän rupeaa hermostuttamaan. Jep. Eli vaan yksi pumppaus ja sitten Kyllä. menoksi. Joo, tässä on meillä molemmilla ollut tuohon alarautaa monessa kohtaa. Joo. 12 par 3, 85. Kori on tuolla ja Mando tossa. Vire valmiina, niin sen kun paukutetaan.
No niin. Hyvä. No niin, no ihan jes. Joo, toimi. Kuule, molemmat toimitti. Kyllä. Ei pitäisi vuorotellen vaan toimittaa. Kyllä. Se on kuule, se voi tarkoittaa sitä, että junan kyytiin kuule päästään taas. Joo, eihän tuo tosiaan kaukana oo sullakaan. Ei, Haaraputtia vaan pääsee ottamaan. sä oot ihan tossa vieressä. Joo. Oksien kauttakin menee Sieltä niin. reppu selässä vielä. Joho. Joo. Par 335 metriä. Suora. Tuolla on kori. Ei. Ja oikealle vielä potkas. Jaa, Sieltä on matkaa lähestyä nyt. mitäs hittoa minä teen? Ei. No, Heitä vaan, niin mä näen vähän miten pitkälle. no, Sieltä me jatketaan se on todennäköisesti. paaripeli. Siihenkö sä päädyt? Joo, tähän näin. Joo. Mitä mieltä? Mä en tiedä kummasta on helpompi lähestyä. No ei ainakaan tästä. Tuo tänne sitten. Joo. Se oli ihan No. ok. No come on. Taas merkkailla. Joo. Kyllä. Oli kyllä ansioitunutta paikallaoloa noilla kavereilla. Oliko veistoksia? Pitää melkein editoida se. Miehet kuin patsat. Kyllä. Par 460. Etu vasemmalla Nyt siinä on Hazardia. oikeakin autti. Koko matkan oikealla Metän menee keskellä. Eli tosta On siinä vähän. Tosta välistä pitäisi niinku päästä, tästä välistä. 160 metriä. Oi. Joo, siinähän On on hyvä. melkein vierekkäin. Tuossa. Enigmalla vaan. Onko väylää mihin Enigma ei sovi? Niin, niinpä. Aina. Oh. Siellä se on. Määrämittainen. Erittäin hyvä. Se on meikä heittää rystyllä saman verran mitä sä foreilla. Niin se on hyvä suhde se. Kyllä. Tempasin vielä silleen, että nyt lähti kovaa. Joo. Mä heitin peruslepsu. Niin. Lättiheitto, joka ei käyttänyt yli. Tästä olisi varmaan joku semmonen 70-60. Sitä luokkaa joo. Ja vähän ton hyssän kautta kuitenkin tuota. Joo. No sinne se lipu. Joo. On se siellä. Joo, se taisi ehkä just rinkiin mennä. Joo. Jep. Hyvä. Napsu. Ja juna kulkee vain. Kulkee. Taas me ollaan kyyhissä. Yes. 15. Tää on melkein niinku kesäkeli nyt täällä. 2.15. Par 4. Nyt on. Tuolla sitten. Tuolla kaukana näkyy.
On. Hieno. Se oli ihan jes. Flexas niin paljon kuin pystyy. Ei kun on matala. Piu. Jatketaan muuten nyt varmaan taas sun avauksesta. Noniin. Hei! 10 tikkua, mistä Joo. on Makelle viesti, että onko tikkuja missään. Mikä homma? Vippikyyti. Majalla voisi olla vielä, jos on paras. Joo. Tässä näkee tän työnjaon. Se on kyllä pitkä. Vai onko? Se saattaa olla just näkee eikä kohta. melkein hyvä. No ei, vajaa kuin mikä. No. Juu. Nyt kun sä saat hasardin yli, niin mä ainakin saa haettua niinku. Joo, koita hakkea sisään. Ei. Oi voi. On näköjään tullut ihan piikkinä muuten tuo minun kiekko tuohon. Jep. Veden ylitys 100 metriä par 3. Hyi. Se on siellä. Ja se liitelee sinne. Ainakin yli. Kato, otetaankohan me pöröötästä. Onpa vaikea peli taas vaihteeksi. Samsan foreja nostolla. Kattokaa nyt tota. Ai niin, mites tuo OB tässä menee? Se on mini. Nais. Ja sieltä. Ja juna kulkee vaan. Eikö hetkinen? Niin, kyllä. Kulkee. Vaikka me ollaan annettu pari paaria, tai niinku pari heittoa. 2 aika lyhyttäkin rinkiputtia missattu molemmat. Jep. Tai jätetty pöröt ottamatta. Joo, se kostautuu. Siellä Joo. jotkut vetää oikeastaan ihan suora, tai siis pikkusen vasemmalle kaartava. Lopussa on OB:tä toi golf greeni, par 3. Eli tuossa on tuo greeni tuolla ja sitten jossain tuolla on se kori. Näytetään. Ja kansalle. Tuolla Lonehovl 3. Jaha. Ei vitsit kun se lähti antsassa. Se ei sieltä tule. Se nyt jäi taas sun vastuulle. Oi. Sieltä. Nyt kyllä jäi. Sampsa! Pian jotain monologia, niin nyt tulee hyvin videolle. Monologia. Jaa. En mä keksi yhtään mitään. Aurinko paistaa ja heitteleminen on mukava. Timo kuvaa maisemavideota. Työ katsotte tätä. Kuule mitään, mitä se puhuu. Pallogolfiakin kelpaisi pelata. Ei kai myö semmosia. Minkähän minun kiekko oikein päätyy. Oi, mitä ihmettä. Oho, siitähän mulla on vähän tekemistä. Siitä jäi ihan Ei se sulle nyt. mitään. Ei se mitään. Älä hättäile, astu mättäile. No. Se on parempi. Timota Savior. Ai, oksa tulee nenään. Läpsii vasten kasvu. Kyllä. Jihaa. Jihaa. On tämä kyllä tämmöstä. Hauska kierros ollut kyllä kerta kaikkiaan.
Ei oo tarvinnut paljon hommia tehdä. Välillä pitänyt pelastaa tuota sampsaa, mutta... Vai mitä? Mitä? Niin että vai mitä? Vai mitä? Juu. Kai se on. Niin että pitää välillä pelastaa, että sä oot hoitanut suurimman osan Niin, hommista. Ja... Kyllä. On rooli. Molemmilla. Hyvä roolijako. Par 310 suora ja kartuu oikealle. Ja tuolla kori. No niin, viimeinen väylä. Tsemi. Niin kuin aina pitää antaa kivet. Mä en tiedä miksi se on niin. Siis miksi? Onko se näyttää vai näytäkö mä? No ok. Ok. Oi vitsiläinen kun lähti. Huonosti. Oi kyllä näyttää hyvältä. Mene. Ei mikään skip. Olisi hyvä backstoppi puuosuma. männystä. Dang it. Se on sitten meidän viimeiset putit. Oh, Let's go. the last putt. Last one. Alo! Ihan kiva lopettaa. Yes. Come on. Kiitoksia kierroksesta. Teille 24. Jep. Joo. Mikäs oli lopputulos? Luultavasti 10 myös 7. 10 alla. 10 alla. Aikamoinen suoritus. Haloo! Et millä sijoituksella me nyt tällä hetkellä ylipäätään ollaan? Kuinka saa puulaakin? Me ollaan kakkosena tuolla. Tää? Joo. No Siellä on way. ykkösenä on yhden heiton meitä eillä kaverit, jotka on tuolla 2 väylää vielä pelaamatta. -10. Vitsit kun aina voi jossitella, että Ne jos on 2 alapantaa. Niin, kun oltiin niinku Alarauta. ihan niinku ringissä, eikä ringin reunalla, vaan ringissä ihan. Kyllä. Niin, yli Kunnolla. 6 metrin putteja. Se oli semmonen video. Pari kisaa video. Niin. No, ensi kerralla kun pelataan pari kisaa, niin pelataan vielä vähän paremmin. Joo. Selvä. No, Kiitos tästä. Ensi kertaa.